No niin, 3. kesäkuuta. Joku vesipisara tässä just parhaillaan tipahti. Ajattelin tarkistaa joulukuun lopussa 24 hommattua akkusaha Stihl MSA 300C. Kohta testaan tämmöiseen kuolleeseen myrskyssä 2 vuotta sitten kaatuneeseen, olikohan se elokuuta 2023 kaatuneeseen puurunkoon, että miten saha puree, että ensikosketus tällainen yli 5 kuukauden hankinnan jälkeen kohta testataan. Ollaan yhteyksissä pihapuutarhuri, talonmiespalvelu, talkkaripalvelut Tampereen talousalueella. Edetään käteisellä yhteydenotot talonmiespalvelu@gmail.com ja tässä sitten tämmöinen äänettömämpi vaihtoehto, mutta nyt ei ole ketään kuvaamassa, niin itse sahaustoiminnon kuvaaminen saattaa olla vähän hankalaa. Korjaan, kun tuossa leikkaan, että otetaan sitten vaan kuvaa leikatusta kuolleesta puusta ja vesipisaroita putoo, katsotaan aukeeko taivas ennen kuin pääsen kohteeseen. Mutta kaunista kesää ja tilaukset talonmiespalvelu@gmail.com ja kuten näkyy, niin tehdään monenlaisia piharakennetöitä kohopenkeistä alkaen ja jatketaan hommia.